Se olisi perjantai. Se olisi perjantai. Kaikki nukkuu vielä. Katsotaan, mitä tästä tulevan pitää tästä päivästä. Konkkia, konkkia, konkkia. Siinä onkin toukokuun levyt. Nyt tulikin ton verran enemmän tuota dataa toukokuulla, mutta ne on nyt on varmuus kopioitu siinä. Vähän tällaista väliaikataulua tähän, että nyt mä sain tän toisenkin purkin tässä auki. Nyt päästiin tän homman ytimeen oikeesti. Sit pitää ruveta vaan niitä osia jostain kehittelemään. Täällä ei ole kukaan käynyt moneen kymmeneen vuoteen. Minä käyn katsomassa, miltä täällä näyttää. Tää näyttää oikeasti aika hyvältä. Ainoa vaan, että jos tuolla sisällä on konkkia, niin se onkin sitten tenkkapoo, mutta ei, tää ei näytä pahalta. Mikä tää on? 470 mikroa, 25V. Se vaihtuu tänään. Jouduks mä nyt vilkaseet tännekin, mitä täällä on? Pakko se on vilasta, kun täällä on... Kattokaa muuten oikeesti, miten laadukkaasti tää on tehty. RF-tiiveys on oikeesti, ja juotokset ei oo kylmiä missään kohtaa. Kaikki on vimpan päälle. Mut tästä pitää konkkia vähän vaihella. Tää on vähän nyt sellainen systeemi se.